30 vlogia putkeen? Kyllä. Päivä 14. Psst. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä I Can I Willin kanssa. Mä lupasin eilen, että mä herätän tanskun aikaisin. Never thought I'd see the light again. I got something I can see again. Oli tullut Kiksin paketti postissa. Mä en muista mitä mä oon tilannut. Anastasia Beverly Hillsin Tinted Brow Gel. Joku kehu tätä jossain. TikTokissa varmaan. Siitä on kyllä aikaa kun mä oon tilannut. Aamupuuron aika, aamulenkille. Tää on siis aivan sairaan ihanan värinen tää setti. Mä oon ihan rakastunut tähän. Tää nimi on Jungle Green. Täällä on tämmöset peppurypytyksetkin. Näyttää pikkusen ehkä ryhdikkäämmältä. You know. Mä oon ihan rakastunut vihreisiin viime aikoina. Kaikki niinku eri vihreän sävyt on aivan ihania. Nyt mä lähden ripsien ja kulmien laminointiin. Miksi pitää aina tulla tämmönen pikku tämmönen tänne? Mut joo, mä menen nyt ripsien ja kulmien laminointiin. Se on ihana hoito. Tekee oikeasti yllättävän paljon kasvoille. Mä oon käynyt nyt tuolla Blue Lagoonissa pidempään jo, koska niillä on semmoista inlay-merkkistä kulma- ja ripsi permanentti taivutus merkkitavaraa. Oh my god. Merkkitavaraa. Joo. Ja mä oon käsittänyt, että se sopii mulle paremmin, koska joskus mulla on siitä ymibrowsista tullut ainakin semmonen, että mun kaikki ripset katkes. Tää voi olla, tää mun oma spekulaatio, se voi olla, että se vaan tehtiin väärin tai jotain, mutta en tiedä. Niin. Anyway, ja jos mä oon käsitten oikein, niin se inlay on semmoista hoitavampaa ainetta. Mut tää voi kaikki olla aivan täyttä bullshittia. Mä nyt lopetan taas ennen kuin mä nolaan itteni tän puhelimen kanssa täällä kun kuvaan. Tää on jotenkin, miksi se on niin noloa kuvata niinku julkisella paikalla? Nytkään ei toivottavasti ketään ihmisiä näy missään, mut sit silti tulee vähän sellainen niinku. Nähdään kohta, kun mun ilme on vähän kirkkaampi, koska mulla on ripsikulmat laitettu. Oikeesti, miksi mun on pakko olla aina ihan saakelisti ajoissa joka paikassa? Sitten mä joudun niinku tappaa aikaa täällä ja odottaa. Mä olin siis bussipysäkilläkin niin ajoissa, että mä menin 2 bussia aikaisemmin kuin mitä mun oli tarkoitus mennä. Mä olin yksin loukalla. Mä en oo ikinä varmaan ollut elämässäni yksin syömässä ulkona. Ja totta kai mä syön susia. Mä oon hankosusi. Ihana pikku päiväkävely. Mun pikkuveli muuttaa nyt uuteen kämppään, niin mä oon menossa nyt katsomaan sitä kämppää. Ja hän halusi, että mennään kaikki yhdessä katsoa, että mitäs sinne tarvitaan ja kuulemma joku seinä pitää maalata ja tällaista. Mutta ajatelkaa heti kun mulla on tää Oura, niin mä kävelin tänne. Vaikka äiti ja Osku tarjoutui, että he voi hakea mut autolla. Siis tässä on 20 minuutin kävelymatka, että ei ole mikään sinänsä saavutus. Mutta kyllä se vaan niinku motivoi. Mä oon silleen, että kyllä mä kävelen, niin saadaan vähän aktiivisuutta tähän päivään lisää.
oli niin ihana taas maata tuolla laittamassa kulmat ja ripsot. Voi herra jumala, mä aina nukahdan sinne ja heräsin siihen, kun yhtäkkiä mä pidin semmoisen yhden kuorsausäänen, niin se on aina yhtä mukavaa. Ai niin, ja sitten oli aivan ihana kohta tänään, kun mä olin bussissa, niin jollain vanhemmalla naisella oli semmoinen vanha kunnon käsi bussiaikataulu. Ja mulla tuli niin semmoiset ihanat muistot mieleen, että mä oikein muistan tarkalleen, missä tietyssä keittiön kaapissa säilytettiin kotona sitä semmoista bussiaikatauluvihkoa. Ai että, tuli jotenkin hellyttävä olo. Ihan kivat näkymät teikäläisellä. Täällä on tää maalaushommakulma. Vitsi, tää tekee paljon nää ripset ja kulmat. Tai. Mitä tämmösen? Ai kato, tää on niin tarvitaan työtä. Aika, mikä on toi? Ei käytä paljosta ainetta ja jätä vaikuttaa. Täällä on toinen tämmönen uusi, kun mä ostin tää kylpyhuone tehoa kalkkiin ja kylpyhuoneen likaan. Ei jumaa. Ihan sika hyvä. Kato nyt. Ne on uudet ihan oikeesti. Ja ottaa maalaamiseen oskult renttävaatteet, niin näkyy. Valitettavasti. Siinähän se on maalarin valkoinen. Päivän video on tehty kaupallisessa yhteistyössä I Can I Willin kanssa ja mulla on teille alennuskoodi, millä saat 25% alennusta. Ja mulla on näyttää teille vähän vaatteita. Vlogiputken myötä on jo näkynytkin paljon näitä I Can I Willin vaatteita, mitä mä oon saanut, ja mulla on ollut aikaisemminkin jo itselläni niin kuin ihan ostettuna heiltä treenivaatteita, eli tiesin, että on hyvä. Mut joo, mä näytän ne. Kesäsortsit. We love them. Näissä on tasku, mihin saa puhelimen. Näissä on peppurypytys. Näyttää paremmalta. Täytyy sanoa, että näiden pituus on sika hyvä, koska aika moni tulee niin kuin yllättävän alas. Ja kattokaa tätä. Samanlaiset oranssina. Siis nää oikeesti, nää on niin ihanat. Tadaa! We love it! Sitten löytyy perus mustaa settiä, mikä on aina hyvä valinta. Housut, joissa on ihanan korkea vyötärö ja nää niinku vetää sut piukaksi paketiksi. Ja söpöt urheilurintsikat. Tää setti on näkynyt jo monta kertaa mun videolla. Tähän ei kyllästy. Nimittäin tää Jungle Green setti. Mulla on housut, paita, urheilurintsikat, kosetti. Tää väri on vaan täydellinen. Tästä ei pääse yli eikä ympäri. Oho. Sporttinen, pitkä, hihanen päälle. What? Tämä, kattokaa! Eiks oo hieno? Tuleeks vähän Kardashian vibes? Just saying! Tää näyttää siltä, että mä pyöräilen. Niinku, että mä harrastan pyöräilyä. Sain heiltä myös sikahyviä sukkia. Ja nyt me mennään tekemään päivällistä. Tää kertoo, että kuinka monta kertaa mä oon kokkailut. Mä en edes oida kattilaa. Mis mun kattila on? Täällä. Fucking give. Just sanoin Danskullekin, että mulla on ollut tänään ihan sikakiva päivä.
jotenkin niinku on saanut paljon aikaa, mä oon herännyt aikaisin, mä oon ollut Ourankin mukaan aktiivinen, melkein 20 000 askelta tänään ja mä oon saanut auttaa mun perheenjäseniä, mun pikkuveljeä sen uuden kämpän kanssa ja maalannut ja tehnyt vaikka mitä ja en mä tiedä, ollut tosi kiva päivä. Ja nyt mä vielä teen täällä niin reippaana tätä ruokaa, että voi vitsi, tulee hyvä fiilis tämmöisestä, kun saa jotain aikaa. Täältä tulee kuulkaas niin hyvä ateria, että ei mitään rajaa. Halleluja, halleluja, halleluja. Täällä metsässä jälleen mun ja Keban iltalenkki. Lähdin kyllä itse nyt aivan liian pienellä vaatetuksella tänne. Eihän täällä nyt mikään keskikesä enää olekaan. Kepalla näyttää olevan kiire. Siis pakko nyt vielä tähän loppuun, päivän loppuun kertoa valitettavasti tämmönen kauhea tarina, minkä Dansku oli kuullut naapurin mummoilta. Kevin! Meidän tässä ihan lähellä on koirapuisto, missä me oltiin Kepan kanssa yksi aamu. Siellä on pienten koirien puoli ja isojen poikien ja isojen koirien puoli. Ja naapurin mummot kertoi, että eilen sieltä pienten koirien puolelta, kun joku pikkukoira on tietty ollut siellä vapaana, niin ihan oikeasti joku lintu, mä en tiedä mikä lintu, mutta joku isompi lintu, oli napannut sen koiran. Ja tietenkin ottanut sen niinku hyi, että mä oikein kauhistuttaa toi, ottanut sen koiran siis kynsiinsä ja lähtenyt lentämään ja päivän päätteeksi löytynyt tosta vähän matkan päästä maasta se koira. Ja se koira on ilmeisesti elossa nyt edelleen jossain teholla ja mä toivon, että se selviää hyvin ja siis, että oi kauhea. Toi on niinku ihan kauhutarina, toi on ihan kauhutarina, mitä mä aina just oikeesti oon pelännyt, että herra jumala, että Kepa on niin pieni ja joku lintu nappaa sen, niin mä en pidä sitä enää vapaana niinku en ollenkaan. Mut koitetaan nyt miettiä jotain iloisia vielä asioita tähän iltaan, koska toi on tommoista traumatisoivaa juttua, mutta tota noin niin, me opimme tästä. Tää oli varoittava esimerkki, Kepaa ei pidetä vapaana, älkää tekään pitäkö teidän pikkukoiria ihan hirveästi niin kuin ilman valvontaa, ainakaan vapaana. Meillä on tuolla Danskunkaan vielä leffa kesken, mä oon kyllä aivan poikki, koska mä oon painanut niin pitkää päivää tänne. Et vois oikeesti mennä jo pikkuhiljaa nukkumaan. Mä en taas ollut, en ollut tota, niin kaukaa viisas, siis mun hiukset on ihan sikalikaset. Ja eihän mä kato tajunnut aikaisemmin tänään aamulla pestä hiuksiani ennen kuin mä menin ottaa kulmat ja ripset, koska nyt mä en saa niitä kastella ennen kuin vasta huomenna joskus 12 aikaa. Ja tuolla puskas liikkuu nyt taas joku tommonen puskailinto. Muista se koodi Lotta T25. Saat 25% alennusta Aikanävilin verkkosivuilta. Hyvää yötä. Nähdään huomenna. Mä en oo ikinä maistanut Arnoldsin kinuski donitsia.